peruskisoissa. Suomen joukkue on voittanut kaikki tähän mennessä pelaamansa 5 ottelua ja on ainoana joukkueena selviytynyt puhtaalla pelillä alkulohkosta. Suomen avausottelu viime tiistaina alkoi hiukan hermostuneesti, mikä saattoi johtua siitä, että mukana oli niin monta uutta miestä tällä tasolla. Saksa meni ottelussa ensin johtoon, mutta pian Suomi sai otteen pelistä ja voitti sen lopulta 6-3. Seuraavaksi oli vastassa lohkon heittopussi Puola, joka kaatui 11-2, ja sitten kovaksi veikattu USA, mutta senkin Suomi voitti vakuuttavasti 6-1. Tiukimman vastuksen tarjosi eilen Ruotsi, joka varsinkin toisessa erässä yritti väkisin voittoa. Lopulta Suomi kuitenkin voitti maailmanmestaruutta puolustavan länsinaapurin maalein 3-1. Äsken päättyneessä viimeisessä ottelussa Italia ei pysynyt Suomen vauhdissa ja loppunumerot olivat jälleen 6-1 Suomelle. Tämän jälkeen alkavat keskiviikkona välieräottelut, joista vain voittajat jatkavat. Suomi saa ensimmäiseksi vastaansa Kanadan, jonka ammattilaiset saattavat vielä syttyä taistelemaan, kun kyse on pääsystä mitalipeleihin. Alkulohkojen viimeisestä kierroksesta on tähän mennessä pelattu 4 ottelua. Suomi siis voitti lohkonsa. Italia kaatui maalein 6-1. Toisessa A-lohkon ottelussa Saksa voitti Puolan suurinumeroisesti. B-lohkossa Norja jätti Ranskan viimeiseksi ja Venäjä otti.